Hyvää huomenta ja nyt voin tästä ensimmäisenä heti kiitos lahjoittaneille saman tien. Mennätkaas hetki. Laitoin vähän lisävaloa, että sitten että pärjäillään. Siinä on taas T-paita, että näkyy sitten. No niin, nyt kiitos lahjoittaneille. Oli muutaman on tämmöisen maistanut, laitoin pakkaseen, kun tämmöisiä tuli lahjoituksena. Sitten siihen tuli kylkiäisenä. Löperkin kahvi, ei mikään huono kahvi. Nää on ihan jees, nää Löperkin kahvit. Ja tää on vielä tummapaahto nelosella mennään. Ja sitten kylkiäiseksi vielä kolmosella mennään. Tummapaahto lempeän täydellinen. Presidentti tummapaahto pitkästä aikaa. Ai että. Kiitos lahjoittaneille näistä kahveista ja keksistä. Ai että. Kyllä. Tästä se lähtee se. Ja katsoin tuonne ulos, niin aurinko paistaa ihan mukavasti. Se on hyvä juttu se, että aurinko paistaa ihan mukavasti ja oikein mukavaa juhannusta. Se on jo juhannus ovella koputtaa. Huomenna se on ja sitten lauantai on juhannuspäivä, niin tänään huomenna sitä juhannusta vietellään. Ja oikein rauhallista ja kesäistä juhannusta kaikille. Toivottavasti ei saada eilenkin. Mä tarkistan nopeasti, eilenkään ei pitänyt sataa, mutta kyllä sitä eilenkin sitä vettä vaan tuli. Vaikka mä tarkistin sen, että vettä ei tule, niin silti sitä vettä vaan eilen tuli. Eli mä tarkistan tästäkin nytte. Torstai, ei pitäis tulla. Aurinko paistaa mukavasti. 16 astetta lämmintä, 17-16, ihan jees. Mitäs toi juhannussää? Samanlainen. 16-17 ja sitten pikkusen laskee ilmaksi, mutta hyvä juhannussää. Aurinko paistaa mukavasti kirkkaalta taivaalta siinä illassa, mutta päivämällä se on ihan jees. Ihan jees juhannussää. 5/5. Ei ole valittamista. Mitäs tää juhannus? Samanlainen, ei tuu vettä, aurinko on pilvessä, mutta pikkusen pilvestä pilven rakaa aurinko paistaa mukavasti. No, maanantai on nyt semmonen, maanantai on sitten semmonen sateinen, juhannuksen jälkeen kun viikonloppu on ohi, niin jos tää nyt vielä pitää paikkansa, niin sitten voi sataa maanantaina, mutta ei sen menua haittaa. Vaikka maanantaina sataakin, kun vaan juhannuksesta päästään kuivin vaatteen ja kuivin jaloin päästään juhannuksesta, niin sillä ei ole mitään väliä, vaikka sataa maanantaina niin paljon vettä kun lähtee. Kun juhannus vaan on kuivaa, niin se on mukavaa. Niin voi pääsee hyvin ihmiset grillaamaan ja viettää juhannusta mukavasti, eikä tarvii sisällä tyhnöttää. Juhannusta viettäessä. Mut joo, semmoista oikein mukavaa juhannusta vaan kaikille. Ja tää taisi ollut hyvä, kun taisi ollut tämmönen. Ei tässä ole paljon mitään, pikkusen pitää tämmösen äänen, mutta joo. Katsotaan mitä se tää torstai tuo tänään sitten. Nyt voi sanoa, että torstai on toivoa täynnä ja aurinko paistaa risukasaan ja muutenkin aurinko paistaa mukavasti sitten. Niin toivotetaan hyvät juhannukset kaikille, huomennahan se on ja katsotaan sitten miten juhannus menee ja mitä on torstai tässä sitten, että katsotaan nyt pitäisikö käydä jo tänään kaupassa vai sitten huomenna, mutta sellaista. Vietellään tää aamu tästä nyt alta pois ja katsellaan sitä tätä
Mukavaa torstai-aamua tästä kahvin voimin. Hampaat on pesty. Partakin on sillain ajeltu, että mukavasti lähtee. Ja joo, mä näin tuossa jonkunlaista unta, mutta sitten mä heräsin siihen, kun oikeasta jalasta rupesi suonta vääntää. Pohjetta rupesi vääntää, niin siihen mä heräsin, kun pohjetta väänsi oikein. Mä katon tästä, katon tästä älykellosta, jos mä sen löydän. Tosta tulee. No. Tää vielä, no niin. Lempäällä aurinkoista 11 astetta älykellon mukaan ja sitten on vielä 17 astetta tänään ja sitten tota aurinko älykellon mukaan nousee 3.41 ja se laskee älykellon mukaan 23.11 aurinko laskee. Kuun lasku on 1.40 ja sitten se nousee 20.00 nousee kuu. Kuun nousu ja kuun lasku, kyllä se noin on. Ja kuun vaihe, kasvava kuu. Vuorovesi ei ole tällä alueella jo, vuorovesiä ei pysty, älykello ei pysty, tai toi ei näytä sitä vuorovesisysteemiä sitten ja sellaista. Ja tunti 3 minuuttia nähty tota niin kuin unia ja syvää uni 2.23 ja kevyt uni 2.54. 2 tuntia 32 minuuttia kevyttä syvää unta, kevyttä unta 3 tuntia 54 minuuttia. Se on se aina se kevyt uni, mikä on vahva meikäläisellä. Ja unia on nähty se tunti niin kuin elokuvan verran. Noin pikkusen elokuvan verran, jos elokuvan tunti 30 minuuttia. Tunti 30 minuuttia, niin siitä on nähty semmonen tunti 3 minuuttia, niin siitä on vielä semmoset 27 minuuttia kattomatta. 27 minuuttia olisi vielä elokuvasta, jos elokuva antutti 30 minuuttia, niin ai niin, kolme, mitä se oli? Ja sitten siinä oli toi kolme kertaa yöllä herätty, joo. Ja nukuttu vain 7 tuntia 29 minuuttia. Niin tarkoitin, että 27 minuuttia olisi vielä siihen, että olisi tunti 30 minuuttia. Niin sitten se 30, tulisi 30 minuuttia täyteen, niin sitten se olisi sillain, niin kuin olisi siinä suotuisasti se tunti 30 minuuttia tulisi täyteen, mutta näin, kun se oli vain tunti 3 minuuttia. Ja kun tunti 30 minuutista otetaan 3 pois, niin jää, tai 30 minuutista otetaan 3 pois, niin jää 27, jos mä nyt oikein laskin. Mä en ole mikään matikkalaskija, mutta laskinpahan vaan sen äkkiä sormilla. Näin se menee. Eli 27 ja sitten siihen 28, 29, 30. Niin se menee. Mut joo, semmoista. Mukavaa torstaita vaan kaikille ja hyvää juhannuksen viettoa sitten, jos lähdette viettelemään mökille. Jos tänään lähdette jo mökeille ja sitten huomenna viettelette juhannusta, ettei tarvitse sinä huomenna lähtee, jos on vapaata. Mutta eikö se juhannus, se on mun mielestä, eikö se juhannuspäivä tai juhannusaatto, kun juhannusta vietetään, niin eikö se ole vapaa päivä vai onko se vielä työpäivä, kun mä en tiedä. Että näin, moni varmaan näin. Mutta ei mitään kuin oikein railakasta ja mukavaa juhannusta kaikille. Ja katsellaan, miten tää torstai tästä menee. Ei muuta kuin aamukahvit naamariin ja sitten
torstaista vietteleen oikein mukavaa auringoista torstaita ja mukavaa tulevaa juhannusta kaikille.